Joo, se on Lars Tupikraavilta päivää ja sen verran lähdin autoa tuossa vielä korjaamaan näin keskiviikkoilla ehtooksi. Ne saunan lämmitystä ei tää mikään korjaus on, mutta tässä on viimeinen vika ihan samalla niin kuin tuossa varaosa autossa tuossa vieressä, niin jarrua kun pumppuataan. Ihan ajossakin tälleen, jos painelee jarrua, niin nyt ei jostain sitä kuulu, mutta aina kun nostaa jarrupolkimen ylös, niin se sillä veemästi vinkasee tuo oikean puolen takajarru tuolla. Siellä on, ne kengät ottaa kiinni sinne, niin kuin tavallaan sinne takaleivyyn. Se pitää semmoisen vinkasu aina joka kerta ja se ottaa. En ole kyllä mikään perfektionisti, mutta kyllä se ottaa pattiin, kun se tekee sen niin kuin koko ajan. Ja minäpä lähden vähän sitä purkaan tuosta ja pistän vähän vaseliinia sinne. Ja sitä kyllä sinne jarruihin hirveästi kyllä rasvaa auton laittaa, mutta tiettyyn paikkaan sitä vähän voi laittaa, niin katsellaanpa kohta. No niin, nyt tähän meillä on tämä rumpu tässä auki ja pilikkeet on tuossa ja kaikenlaista muutakin härpäkettä. Tässä on jännä homma, mä justiin kattelin, että mikä täällä nyt on se syyn aiheuttaja, mutta tuoltahan se löytyy. Elikkä kun on jarrupalat tuossa liikkuu, niin teikäs mä sen nyt oikein saasin tuohon kuvattua. Meneekö tuo? Tämähän ei kato, kun tää kamera ei mene tuonne. Elikkä tuolla. Tuolla on tuommoinen kohta, missä tää kenkä liikkuu. Se hankaa tavallaan tuommoista tuolla. Nyt näkyy. Se hankaa tuonne. Niin kuin näette. Se on tuommoinen liukupinta. Se vinkasee siellä aina kun tuo palaa liikkuu tuossa ees sun taas ulos ja sisäänpäin. Joo, niin sinnehän vähän lääkettä tuosta sitten ruuimesselin kädellä pannaan, että tämmöstä hommaa tällä kertaa. Eihän tämä mikään vika ole, mutta ärsyttää kun vinkuu. Nää. Joo, ei tehdä pitkiä lässytyksiä tähän kohtaan nyt. Pitää laittaa se rasva tonne jo ennen kuin tulee pimmeitä ja lähtee pistää saunan lämpiämään, niin pääsee vielä pesulle tästä. Nää. Sillä asti. Näihin kuviin. Joo, hommat tuli kuntoon ja näin, vaseliini ja vähän jarrukengän väliin, niin kyllä siitä kitinät loppuu. Tuohan se pitäisi saada kuntoon tuosta tuo mopo. Eihän tuossa nyt hirveitä vikoja ole. Se kytkin levyt sinne pitää nyt vaihtaa. Että siinä vähän olisi hommaa, mutta ei mitään erikoisempaa. Että tämmöstä. Mutta niitä kerätään tekemään tästä loppuun justiin tästä kamerasta akku, niin mä vittin tämän pitempiä lässyttää, niin tää video ei jää kesken tekoiseksi. Niin palaa tuohon asiaan, mä teen vielä yhden videon tuossa kohta puoli tuolla kännykölle. Hei! Joo, en minä sillä kännykällä vittin ruveta kuvaamaan, pistin sen verran tuon akkua latinkin tuosta välillä tuosta videokamerasta. Pistin tuon saunan lämpiämään tuohon vielä, niin. Tosiaan, niin siitä lehenjako
hommasta eilisen videon jälkeen, niin sen verran tullut kommenttia, niin sinne viestikenttään, niin ajattelin vaan sitä valottaa, että kyllä sitä tosiaan aikaa itselleen rupeaa olla, että tuossa tulee kesällä heinäkuussa 36 mittariin, niin hyvin säilynyt on kyllä, eipä sillä, mutta näin. Niin. Kyllä se oli niitä moporahoja silloin, kun tienasin sillä mainostenjakohommalla aikoina. Kyllä sitä rupeaa se yli 20 vuotta olla ja aikaa, että sillä niin kun sitä asioita sinä rupesin vaan ruotiin, että nuorena miehenä. Siihen voisi kertoa semmoisen hyvän jutun vielä. Se oli sitten jo auto iässä, oli kyllä, niin siellä postilla kun jaan niitä Myllyjärven alueella keskisuomalaista ja Helsingin Sanomia, mitä kauppalehteä siinä nyt olikaan, niin siellä oli aina sillä lailla, että kolmelta lähdin aamuyöllä jakkaa ja olikohan 7 aikaa niin kuin deadline, että jos sen väärin muista, olisiko 6 mennessä piti olla keskisuomalainen jaettu. Ja siellä oli yksi semmoinen kerrostaloasunto, niin siellä aina ukko ootti katoa siellä postiluukussa, niin aina kun mä törkkäsin sille keskisuomalaisen sinne sisään, niin se otti jo heti käällä sen niin vastaan sieltä. Ja, sitten mä muistan, mä otin lopputilin sieltä sitten postilta otin ja se sitten valitti mulle, silloin viimeisenä päivänä se valitti siinä, muisteli sitä hommaa, kun mä menin sitä jakkaa sitä lehteä ja olisiko ollut 6:30 aikaa sitten, kun vei sille sen lehen ja sehän huuti sieltä mulle sieltä postiluukun takkaa, että perkala taas lehti on myöhässä ja vaikka ikänä ollut kyllä ollut myöhässä. Ja mä otin sitä luukusta kiinni ja huusin sille ukolle takaisinpäin, että huomenna ei tule lehteen ollenkaan. Näin mä otin lopputiliin. Kyllä se varmaan lehtensä on saanut, mutta eipä siinä. Pistin jo tuossa saunan lämpiämään. Tuollahan tuo vettää hyvin. Se kyllä pitää sanoa tuolle leffakunkulle, että sillä oli kyllä saunassa viimeisen päälle hienot valot. Mulla ei ole itellä kuin tuolla ritillä alla tuo lamppu, että mulla täällä ollenkaan täällä saunan puolella niin kuin ei ole mitään selkänojia eikä systeemeitä, että semmonen olisi tarkoitus, että pitäisi laittaa tuohon semmoset selkänojalankut ja sinne lediheittimet niin kuin kanssa niin kuin ylöspäin viuhkat, että tosi hienot valot oli siellä. Leffakunkun saunassa. No eipäkä ei tässä tää ihmeempiä, niin viitti tähän iltaan lässyttää, että kyllä tulee, eilen tuli valottua vähän myöhään, mutta aamulla se kostautui ja tänään nyt pitää lähteä vähän aikaisemmin nukkumaan. Mä nyt vielä pistän tossa koostaan tän videon sitten tuohon tabletilla videosopilla ajattelin laittaa, että kun tässä nyt se 4-5 klippiä, niin katsotaan miten kauan kestää, että kuvan laadun pootin taas sinne vähän pienemmälle, niin ei mene niin älyttömiä aikoja siinä sitten. Tämmöstä. Duunissa tuli oltua. 10 menin tänään ja 6 leimasin itteni pihalle, että semmosia hommia. Näin. Ei mitään. Ja Mr. Ilevanille terveisiä vielä tähän loppukaneetiksi, että pistetään tuossa miittiä tosiaan, niin kun laitoin kommenttiakin, niin kesällä, jos vaan fiilinkiä piisaa, että mulla on vähän sellainen, että ei aina, se on joka toinen viikko on niin kuin ilman tässä lapsukaisia ja sitten on aina viikon kerrallaan nuo lapset, niin kai se pitää ajoittaa semmoiseen
settiä sitten, että ei ole niitä lapsia, niin, niin. Voidaan vähän parantaa maailmaa. Näin. Ei muuta kuin tsemppiä ja hyvää yötä kaikille. Hei.